Minä olen täällä sahalla istumassa ja odotan naapurin Jormaa. Meidän pitäisi sahata muutama tukki Jorman kanssa. Tässä on tämä minun Woodland Mills 130, minkä ostin jo vuonna 2018. Ja tällä on sahannut melkoisesti ja saha on ollut tosi hyvä. Ensin kun se tähän asennettiin, niin tässähän ei ollut mitään katosta päällä, mutta piti ensin sahata vähän puutavaraa, että sai tehtyä tämmöisen katoksen tähän. Nythän tässä on hyvä toimia. Sen jälkeen ei ole tarvinnut puutavaraa käydä kaupasta hakemassa, eli kyllä tämä on maksanut itsensä takaisin. Ainahan sitä maalla tarvii kaiken näköistä lautaa ja lankkua ja listaa ja parrua joka paikkaan. Tämä on ollut kyllä hyvä peli. Olen ollut tosi tyytyväinen. Käännetään vielä kerran.
Onko tuo viimeinen? Nyt on kaikki saha. Tämä oli Se oli minun. Se on sinun joo. Älä vie sitä. Ei vaan lähde väärään paikkaan. Niin. Kuitenkin itse kaadettu ja valikoitu metästä ensin. Ja... No. Kato, sait sä vähän 4 tuuman lautaakin. Niin tuli. Mitenkä se sujuu? Se sujuu oikein hyvin. Ei ongelmia. Saha pelasi ja apukaveri pelasi ja kaikki pelasi hienosti. Ja tuo meidän juomahuoltokin toimi. Ootko ennen sahannut tämmöisellä? En. Niin, jaa. Jukka pisti minutkin puikkoon välillä. No niin, eikä saatu filmille. Ei tullut silmille eikä terä katkennut eikä mitään. Minä sanoin, että ei tullut filmille. Niin. Filmille, niin joo, eikä tullut silmillekään. Niin. Hyvä homma. No niin, nyt tuli viimeiset sahaukset sahattu tälle vuodelle ja nyt pitää taas purut tyhjentää. Eli tätä purua tulee melkoisesti ja tämähän on siitä hyvä, että tämähän on täysin puhdasta. Tässä ei ole mitään öljyä niin kuin moottorisahalla sahattaessa. Niin tämä on kuiviketta nyt kanoille nämä. Ja tietysti myös Mirjalle tuonne kasvimaalle menee, mutta nämä viimeiset nyt, nämä on kuiviketta kanoille talveksi. Katsotaanpa mihin ne laitetaan. Annapa mulle se 1 astia, niin mä voin kantaa se, missä on kahva. Ne menee säilöön. Hyvä tuoksu. Oh. Lännen tuoksu. Menee silmiin. Älä pane silmään sitä purua. Vajaa jäi vielä. Joo. Sen saa myöhemminkin. Terve taas. Nyt ollaan menossa tänne metsään katsoo meidän metsäperunoita vähän. Onko siellä yhtään mitään? Jos multa kysytään, niin veikkaan, että ei oo. On siellä joku tullut pintaan, mutta katsotaan mitä löytyy. Mennään katsomaan. Mustikkaa on ainakin vähän. Tässä on kohde numero 1. Ei minkäännäköistä. No keskityppä tähän nyt eikä niihin mustikoihin. Ja kun näen mustikkaa, niin voi antaa olla. Hyviä. Mustikkakierros ensin ja jatketaan sitten. Tulehan. Joo. Ja kuinka iso? On. Kyllä se ensi juhannuksena joo. Meinaatko jättää sen? Kasvanut. Onpa tullut pintaan aina. Oh. Missä on sitten seuraava? Tässä oli seuraava. Onko siellä? Ei näy mitään. Sitten on aika lähellä seuraava. Ei mitään. Tyhjä. Miten siellä? Ei mitään. Näillä ei pärjätä. Ei mitään. Ei mitään.
Täällä on peruna. Kato, Ja pitkä naatti. tosi komea. Joo. 2 on nyt. Joo. Eikö niitä vielä laitettu tänne? Eikö se ollut 12? Joo. Ei mitään tässä. Jaha, täällä on purkkipotkittu moriin. Ja porot kävellyt. Ei mitään. Ei mitään, tuossa se on ollut. No, täällä on kans. Täällä on peruna pinnassa. Ei oo kovin iso, mutta onpa nyt lähtenyt kasvamaan ainakin. Olikohan tässä nyt 12 jo? No niin, tuli metsäperunat katsottu ja oliko siellä 4, kun siellä oli pinnassa. Ei niillä pitkälle pötkitä. Ja sen nyt tiesi nämä, kun laitettiin tuonne, kun oli vaan kivikkoa ja tämmöistä huonoa maastoa, että tuskin se tässä paljon kasvaa. Mutta ensi vuonna pitää kokeilla uudestaan ja vähän eri paikkaan tuonne jonnekin. Minkälaiseen? No Jos on enemmän peltoa tai niittyä tai... niin, ainakin pois tästä kivikosta. Täällä on niin paljon kiveä täällä hiekan seassa. Mutta eikö tuolta kun lähdetään mihinkä hiihdetään, niin siellähän on vähän semmoista parempaa. Me voidaan kokeilla. Sinne. Koitetaan erilaisen paikkaan. Niin. Tutkimus jatkuu. Näin se tekee. Ja mustikka. Sun pitäisi olla ämpäri mukana, niin jos saisit yhtä paljon ämpäriin kuin mahaa, niin mä olisin tyytyväinen. Kato kuinka valtavan isoja mustikoita tässä on. Joo. Isoja mustikoita. Kato vaikka kuinka paljon tässä. No niin, nyt otetaan tästä päivän perunat. Näytäpä tänne päin sitten. Ja näyt. Tämmösiähän täällä on. Näin. Ihan mukavasti. Onko tää Timo nyt sitten? Tää on Timo. Tämmöstä pyöreitä perunaa. Alla aivan valtavasti. Mutta näähän ei ole vieläkään ollut 8 viikkoa edes. Niin. Se oli 12. päivä kesäkuuta. Joo, pantiin perunat maahan. Paljon täällä on alla, mutta pikkasen pieni vielä. Ja totta kai on ollut niin kuivaa. Eihän ne ole päässyt kasvamaan. Tämmönen. Siinä on vähän isompiakin. Oo. Alla on paljon. No niin, 2 naattia ja tämän verran perunaa. Eli tästä riittää reilusti meille 8 päiväksi. Joo. Tänään keitetään ja huomenna paistetaan. Nam nam, että on hyvä. Ja vaan 2 naattia. Ja vielä kun tulee vähän vettä, tää on vielä niin kuivaa tää pelto. Ja vielä kun ne saa tässä pari viikkoa kasvaa, niin hyvää tulee.